siellä koululla oikein tapahtui? Me vaan jäätiin niinku lukkojen taakse. Se oli ihan puhas vahinko. Missä te olitte ennen sitä? Ei missään! Mä oon sanonut jo vaikka kuinka monta kertaa, että me oltiin siellä vaan yksi yö. Te olitte kadoksessa 3 kuukautta. Mä ymmärrän. Miksi te teitte Paula Pulkkisen kuolemaan? Ei me sitä tehty! Miksi te surmasitte ystävänne? Ei me tehty sitä! Se oli... Miten meni? No, ihan okei. Ei taas sen kummempi kotona. Liisa on vieläkin tarkkailussa. Ne tenttää sitä kun pääsee siitä pallosta. Kiva tilanne. Niin. Oikein hävettää, kun mä oon päässyt näin helpolla. Älä nyt. No eiku oikeesti. Siis sä oot täällä, Liisa on tarkkailussa, Paula on kuollut. Mut mulla ei oo käytännössä mitään hätää vaan, koska mulla on molemmat vanhemmat ja hyvät arvosanat. No tuskin ne Liisaa pitää siellä tarkkailussa sen takia, että sillä on YH-äiti. No ei kai. Sehän se meistä pahiten murtu, kun tajuttiin, että Paula on kuollut. Tiina, muistatko vieläkään mitään siitä? En. En muista. Mutta se uni on mulla vieläkin päässä. Ai sen, jos sä oot siinä punaisessa huoneessa. Niin. No siellä on isä. Ja sitten sulla. Ne unet ei oo totta. Ne on vaan... Sä käsittelet näitä ahistavia tapahtumia alitajuisesti sun päässä. Mitä joku painajais muka liittyy siihen... Siihen. Niin. Kapsat oikeassa. Mut se vaan tuntuu hirveän todelliselta. Nämäkin nykyään on tosi kummallisia unia, mut tuskin ne liittyy siihen meidän katoamiseen mitenkään. Vierailuaika on päättynyt. No, aika mennyt. Kiva, kun kävit. No. Älä huoli. Nähdään me koulussa. Iltaläkkäri aika. Ota tämän, kun sit paremmin nukkumaan yöllä. Hyvä. Huomenna on taas terapiaistunto. Toivottavasti saamme jotakin edistystä tuohon sun kummitusfantasiassa. Se ei ollut kummitus, ei. No, se on se. Se ei ollut kummitus! Vaan? Se oli mörkö! Thank you.
Mitäs sanot? No, en mä tiedä. Jos ne perhekodilla huomaa, että mä oon karannut, niin soittaa heti poliisit. Ja sieltä koulutakaan ne mua heti ekana etti. Hei, ei ne mentä heti löyä. Harhautat niitä jotenkin. Oota sä ennenkin karannut, paljon pienemmästäkin syystä. No silti. En mä halua joutua laitokseen niinku Liisa. Tuo perhekoti rajoittaa jo ihan tarpeeksi paljon. Meidän on pakko saada tietää. Siellä koululla on varmasti jotakin, mistä me muistettais, mitä tapahtui. Mä en oo varma, haluanko mä edes tietää. Mä en oikeesti jaksa, jos mä en saa tätä ajatusta pois mun päästä. Ihan oikeesti. Musta tuntuu, että mä en jaksa enää tätä elämää. Mä syytän itteeni koko ajan kaikesta, mitä teille kahdelle tapahtuu. Mä haluan jotenkin korvata tän teille. Kyllä mä ymmärrän. Vitu, tehdään se. Sun ystävät ei muista, mikä mun hengen peili. Mä oon yrittänyt kertoa niille vaikka kuinka monta kertaa, mutta kukaan ei usko. Sun täytyy saada ne uskomaan. Sun täytyy näyttää niille, että sä puhut totta. Miten mä sen näytän? Ei se ollut todellista. Tee siitä todellista. Kunnan nuorisotoimisto, täältä vain soittelen. Olisiko Naavan ala-asteen talonmies paikalla? Ai. Kuka te sitten olette? No joka tapauksessa. Oltiin tuossa kerhon kanssa pari päivää sitten koululla. Ja satuin jättämään sitten puhelimen sinne.
Niin kun eihän sitä oikein ilman kaveria. Tää mietin vain, että jos saisin sen ovikoodin, niin voisin käydä hakemassa sen ihan tässä tämän illan aikana. Hyvää huomenta. Missä huoneessa on kuusikokilaskon? Eikä hän ole huoneessaan. Kysyisinkö, jos olisi? No eihän niille ole ainakaan annettu lupaa pois. Etkö tajua, potilas on varma, jopa hengenvaarallinen? Tästä lähistöllä oli viime yönä varastettu auto. Luuletko, että... Päästänsä. Joo, piti ottaa aikaa, että muut nukahtaa. Onko sulla se koodi? Onpa kolkkopaikka. Niin, tää on ollut suljettu siitä asti, kun me kadottiin täältä. Muistuuko sulla mitään mieleen? Ei oikeastaan. Tai... ehkä jotakin. Outoa. Näin pitkälle. Ei me nyt voi enää verran. Me sai. Tuolta päästä, niin mä menen tänne luokkaan. Ei erottais. Mua pelottaa. Hei, mitä sä pelkät? Niin. Se on lähellä!
muistan, että mä muistan aivan varmasti läpi. Miten sä onnistuit tän pöllimään? Mulla on omat konstini. Mutta mun mielestä Liisa ansaitsi tän. Niin. Sä kumminkin pelasti meidän hengiä. Ja menetti nyt omansa, jotta me muistettais, et miksi. Ehkä meidän pitää suumme kiinni siitä. Paras ystävä, mitä kenelläkään voi olla. Kaveripiiri on käynyt aika tiiviiksi. Joo, oot oikeassa.